te löydätte ja tiedätte, että mistä se löytyy GitHubista. Mä nyt on tänne niitä yrittänyt koota noita esimerkkejä, eli github.com esedu-data-opetus, että sen alta nyt löytyisi sitten näitä juttuja. Ei siellä, mä en ihan kaikkia laittanut, mutta siellä on XML:stä ja on nyt myöskin sitten mä lisäsin tuon Ajaxin sinne omana. Ja tuolla on se linkki, että kaikkein näppärimmin te saatte nämä lähdekoodit sille, että nappaatte tuon linkin ja sitten kun teillä on Gitti asennettuna, niin meette sinne minä nyt haluattekin sitten noin laittaa, että jos vaikka ne haluaa testata sillä HT-Docs-kansiossa, niin meette sinne. Ja nyt mulla täällä itse asiassa se taitaa jo olla. Täällä on... No mitä? No niin, se ei näy striimissä muuten. Joo. Mäpäs vielä muutan ton. Eli sitten kun me halutaan se lähdekoodi tuolta nykästä, niin sitten otetaan vaan git clone ja sitten se linkki. Niin se rojahtaa sieltä näppärästi teille. Ja siinä on se, mikä siinä on vielä hyvä puoli sitten, että sitten se on kaikki ne versiohistorioineen tulee sieltä, että jos siellä on niitä muutoksia ja vanhempia versioita, niin niihinkin ja brancheja, jos siellä on, niin nekin on kaikki tavallaan tulee tuossa sitten samalla, että siinä ei tule vaan se masterin lähdekoodi. Jos te otatte sieltä, tietenkin on mahdollista myöskin ottaa tuo download zip, mutta että silloin siihen ei tule. Taika hetkinen, katsotaan, että en mä nyt puhu omiani. Joo, nyt se ottaa vain sen Ajax masterin silloin, jos me otetaan se zippi, että siellä ei tule sitten sitä muuta dataa. Toki tämäkin on yksi vaihtoehto, että nappaa sen tuolta sen lähdekoodin noin. Joo. Mutta tällä tavalla niin se on näppärä sinne ottaa itselle käyttöön ja silloin tietysti kannattaa itsekin miettiä, että noissa omissa projekteissa voi hyödyntää, että se lähdekoodi vaan tonne ja sitten imasee sen kotiin. Ja sitten tietysti tämä, että miten me työnnetään se sinne takaisin, mutta se on sitten ehkä toinen juttu. Näin. Katsotaan vähän, mitä nuo esimerkit nyt sitten oli, mitä sieltä tuli. Et jos te pistätte XAMPin päälle tai web-palvelimen päälle, ja sitten voitaisiin tietysti avata tuo kyseinen kansio myöskin niin editoriin. Siellä oli 6 esimerkkiä, mä sen esimerkki 6 hyppäsin yli, eli se on esim. 1, 2, 3, 4, 5 ja 7. Sen takia hyppäsin, että mun piti tehdä siihen esimerkki 6 väliin, mutta en mä sitten ole vielä ehtinyt sitä tekemään. Ehkä me tehdään se tänään tai sitten joku toinen päivä. Ja mun mielestä me teidän kanssa silloin viime viikolla tai toissa viikolla, niin me tehtiin aika lailla tämä eka esimerkki. Eli jos katsotaan millainen tämä oli, niin palautetaan tämä homma mieleen. Eli se oli ihan tämmöinen, missä meillä oli 3 painiketta. Ja 3 painiketta, kaikkiin oli liitetty joku tommonen tapahtuma on-klikkiin. Ja sitten siellä oli funktio load doc. Ja sitten en muista, oliko se ihan tämän tyylinen, mikä me teidän kanssa tehtiin, mutta idea oli varmaan sama. Eli semmoinen hyvin niin kuin perustarkoitus, mihin Ajaxia käytetään, että ladataan irrallisia tiedostoja tilanteen mukaan.
Jos on tarvetta niin kuin jakaa se vaikka sivuston sisältöä tämmöisiin erillisiin snipletteihin, ne voi olla HTML tai ne voi olla ihan tekstiä. Toki niin sitten ne voi olla XML tai JSONia tai jotain muutakin, vähän riippuu tilanteesta, mutta esimerkiksi ne voi olla ihan tämmöisiä tekstitiedostoja. Tavallista tekstiä, joka sitten jonkinnäköisellä JavaScript-funktiolla vaan sieltä noukitaan. Ja mä en tähän itse asiassa, sen verran mä muistan, että me siihen teidän esimerkkiin tajattiin tehdä myöskin tämä tuki IE5. Mutta tähän mä nyt en sitä, tämä on vähän yksinkertaistettu siinä mielessä, että meillä on tässä vaan tämä XML HTTP request olio. Eli siihen se Ajax perustuu. Että siellä on, se hyödyntää tällaista objektia, minkä selain pystyy luomaan ja käsittelemään, ja sitten tämän objektin tilaa seuraamalla me voidaan sitten reagoida siihen, että milloin se on valmis, milloin se on ladattu. Eli yleensä sinne rakennetaan tämä, että onko se 4, eli valmis, ja status 200, eli kaikki on ok, että se löytyy, se tiedosto. Ja sitten, jos näin käy, niin sitten meillä on response-tekstissä meillä sitten on tämä paluudata. Ja tämä on siis niin sanottu callback-funktio, joka suoritetaan, sitä ei suoriteta silloin, kun tämä funktio suoritetaan, vaan siinä vaiheessa tämä funktio ladataan vaan niin kuin valmiustilaa, ja siinä vaiheessa, kun tämä tapahtuma on tapahtunut, niin siinä vaiheessa sitten tämä funktio aina suoritetaan. Ja täällä on se varsinainen pyyntö, eli tehdään get-pyyntö, file to load on tämä, mikä parametrina annetaan täällä, eli joko sumContent.txt, cutinfo.txt, default.txt, ja sen jälkeen lähetetään se tilanne. Ja toiminta on siis jotain tämän tyylistä, eli nyt toi tekstiosa, mikä tuolla on, niin se tulee erillisestä tiedostosta. Eikö tämä ollut aika selkeä? Kaikki taisi tämän saada mun mielestä toimimaankin sillä. Vai saiko? En tiedä. Tästä kysyttävää. Mä en valitettavasti voi ottaa kunniaa siitä hymynäämästä. Se oli toi eka esimerkki, eli siinä oli oikeastaan ihan se perusjuttu. Toinen esimerkki oli sitten tämmöinen, missä meillä olikin PHP-skripti, mitä pyydettiin. Ja mitäs tuolla on, Marko? Eli suljetaan nämä täältä pois. Eli täällä meillä nyt oli sitten 2 tiedostoa vaan, ja meillä on tämä vastaava HTML-faili, ja sitten meillä on PHP-skripti, eli tämä palvelinpuolen toteutus. Et se voi olla myöskin sitten se tiedosto, mitä pyydetään, niin kuin meidän pitää ajatella tämä Ajax ikään kuin semmoisena, että se on vähän niin kuin linkki. Ihan kun me pyydettäisiin joku tiedosto vaan sieltä. Nyt me vaan tehdään sen JavaScriptin välityksellä. Eli me voidaan pyytää PHP-skriptiä. Ja tässä oli nyt ajatuksena ja toiminnallisuutena tällainen, että me tuohon voidaan jotakin kirjoittaa. Sitten suoritetaan toi Ajax-kutsu ja mitä se tekee, niin muuttaa ton meidän tekstin isoksi. Eli PHP-skripti oli itse asiassa varsin yksinkertainen. Että siinä meillä on, katsotaan vaan, että onko meillä tämmöinen get-nimiparametri. Onko se tyhjä ja onko se ylipäätään olemassa. Jos ei ole olemassa tai jos se on tyhjä, niin sitten tulee tämmöinen viesti. Jos se on olemassa, niin sitten tulee tällainen viesti. Eli jos me ajatellaan tämän doit.phpn, että miten toi toimii, toi itse PHP-skripti, niin kyllähän toi toimii ilman sitä Ajaxiakin. Se on vaan skripti, joka
tulostaa sivulle jotain, ja jos me annetaan sille vielä parametri, nimi on Jaakko, niin sitten se tulostaa sen nimen Jaakko. Mutta nyt me voidaan kun me kutsutaan tuota skriptiä ajaksi kutsun kautta, niin silloin me voidaan hallita sitä, että mihin se tulostetaan se data. Että se ei ole se ainut outputti, mitä käyttäjä näkee, vaan käyttäjä näkee sen outputin jossain. Ja nythän me täällä sitten voidaan JavaScriptille se määrittää. Eli tuolla rivillä sitten määritetään se, että minne se PHP-skriptin outputti työnnetään. Nyt se menee tuohon content diviin. Nythän sitten tietysti, jos tätä vielä lähtisi vähän muuttamaan, nyt me ollaan laitettu tämä tänne on-klikkiin, tämä meidän JavaScript. Jos mietitte, olette varmaan niin kuin, kaikki on käyttänyt tätä Googlen hakukenttää, että kun me tuohon kirjoitetaan, niin tuossahan tapahtuu kanssa ajaksi tapahtuma, mutta se ei oota sitä klikkausta, vaan se tapahtuu joka kerta, kun näppäintä on painettu. Mehän voidaan tehdä tänne ihan sama. Eli sen sijaan, että me odotetaan, että toi button klikki tapahtuu, niin mehän voidaan tähän inputtiinkin tehdä se. Eli me voidaan tänne laittaa on queue up ja send name. Nyt me tällä tavalla saadaan sitten JavaScriptille hanskattua sitä, että milloin tuo tapahtuma toteutetaan. Katsotaan, miten tämä muuttuu, tämä tilanne, jos me näin toimitaan. Eli nyt kun me tänne kirjoitan ja niin toi on vaan tyhmä, kun toi joo, nyt se nyt joka ikisen näppäinpainalluksen kohdalla niin se käy sitten suorittamassa tuon ajaksi pyynnön. Silloin se ei tee sitä, se tekee sen vasta queue-upilla. Painallus on vasta sitten, kun se nousee se. No niin, eipä mennä nyt saivartelemaan. Mut idea tää kuitenkin. Eli ajatuksena on se, että ajaksi pyyntö suoritetaan JavaScriptillä, ja nyt kun me JavaScriptiähän te osaatte jo siinä mielessä, olette monessa kohtaa käyttänyt, että siellä voi olla erilaisia niin kuin tilanteita, missä me nyt sitten laukastaan niitä pyyntöjä. Tuossa vaikka jos ajattelee, te olette tehnyt niitä pelejä, missä sitten kuunnellaan näppäimiä, niin ihan yhtä lailla siinä niin kuin pelin tiimellyksessä siellä taustalla voidaan tehdä sitten palvelimelle, laittaa tietoja talteen ja hakee ehkä sitten dataa sitten tällä tavalla. Ja erohan ei oikeastaan merkittävä. Jos ajattelee tuota äskeistä tekstitiedostoa, siellä meillä on staattista tekstiä. Sitten jos meillä on PHP-tiedosto, tämä ei ole staattista tekstiä, vaan tämä on dynaamista se teksti, mitä tämä tuottaa. Mutta tekstiähän tämäkin tuottaa sitten loppujen lopuksi. No sitten meillä oli kolmas esimerkki. Tämä me mun mielestä ainakin tehtiin teidän kanssa, tämä XML. Meillä oli tämmöinen XML-tiedosto, CD-katalogi. Ja siihen me tehtiin tällainen käyttöliittymä, eli tämä arpo meille 10 lukua, 10 artistia, tosin tämä ei ole varmaankaan vielä ihan se viimeinen versio, koska se arpoo sieltä näköjään noita samoja nyt, että tämä ei ole ihan se ei aivan se viimeisin vaihtoehto. Joo, eikö sieltä oli vain kommentoitu näköjään toi rivi
otetaan toi rivi pois tuolta, niin sitten se varmaankin toimii, joo. Näin. Elikkä, no joo, tässä nyt ajatus hyvin pitkälti sama. Niin totta kai, koska Ajaxista on kyse. Jälleen meillä on klikkiin kiinnitetty tuo kutsu, load doc-funktio, joka suoritetaan. Ja siellä sitten määritellään muutamat muuttujat. Tehdään Ajax-pyyntö. Ajax-pyyntö tässä tilanteessa koskee tällaista XML-tiedostoa, eli me pyydetään XML-tiedosto palvelimelta. Ja kun se XML-tiedosto on saatavilla, eli se on ladattu kokonaisuudessaan, niin sitten lähdetään vaan käymään läpi sitä XML-tiedostoa. Ja se, mitä tässä nyt sitten tapahtuu, niin se nyt ei nyt välttämättä itse asiassa enää liity millään tavalla Ajaxiin, että samalla tavallahan te voitte tietenkin käydä ton dokumentin läpi sitten ilman Ajaxiakin. Eli haetaan kaikki artistit ja työnnetään ne ensin tuommoiseen array-muuttujaan. Ja sitten otetaan sieltä 10 artistia ja tulostetaan ne tuommoisen txt-muuttujan kautta sitten sinne meidän sivulle. Joo, se oli justiin tuossa. Tässä on se arpomisjuttu, mikä tämä oli oikeastaan niin tämä oli vähän niin kuin Petterin pyynnöstä, että miten me sieltä toi 10 taikka joku tietty määrä arvotaan, että jos meillä on vaikka, meillähän voisi olla, niin kuin Petteri on tekemässä sitä semmoista peliä, XML-peliä, missä saattaa olla vaikka 100 kysymystä, niin miten me arvotaan sieltä 10 kysymystä. Tämä tämmöiseen käytännön ongelmaa. Eli tuossa vaan määritellään, että me 10 kertaa käydään silmukka läpi, arvotaan joka kierroksella joku luku 0 ton artistiarrayn pituuteen. Eli jos meillä on 100 artistia, niin 0–99 arvotaan luku. Ja sitten laitetaan se arvottu elementti sitä arrausta tuohon tekstimuuttujaan. Ja sitten tämä oli tärkeää, että otetaan pois sitten se artisti sitä taulukosta, ettei se enää sitten arvo sitä samaa artistia uudelleen tai samaa solua uudelleen. Tämä oli siinä se, niin kuin se tärkeää. Sitten seuraavan kerran tietenkin kun arvotaan, niin ei enää olekaan 100 artistia, vaan sitten onkin 99 artistia enää siinä arraussa. Silleen vältytään duplikaateilta. Mutta että tämä nyt ei sinällään enää sitten Ajax-ongelma. Joo. Ja näissä oikeastaan missään esimerkissä mulla ei ole tätä. Nämä ei toimisi IE5. Koska mutta ei varmaan enää kukaan juuri käytäkään. Mitä? No, siinä tapauksessa. Niin. Joo. Tämä me tehtiin, eikö tehtykin? Mutta päästiinkö me tästä eteenpäin sitten? Joo. 4. esimerkki. Katsotaan mikä se sitten on. Ai niin, tää oli tämmönen. Ajaxissa ongelmia tulee siinä, ei ne ongelmia, mutta siis tähän pitää varautua, että kun te pyöritätte sitä teidän sovellusta JavaScriptille, ja sitten teette jonkun ison operaation, joku valtavan tietokantamöyhennyksen siinä, taikka sitten jotain, mikä kestää palvelimen päässä esimerkiksi pitkään, taikka sitten saattaa olla, että yhteydet on aika hitaita, eli te pyydätte jotain niin isoa tiedostoa sieltä Ajaxilla lataamaan vaikka jonkun videon tai ison kuvan, että sitä ei voidakaan heti näyttää, niin silloin täytyy jossain mielessä olla selville siitä, että
kauanko se kestää. Nyt mulla on tässä tämmöinen 5 sekunnin pyyntö. Tämä on vaan ihan niin kuin ajastuksella toteutettu. Eli nyt se tila on ensin tämä 1, ja 5 sekunnin päästä se on sitten valmis. Eli vasta niin kuin tässä vaiheessa voitaisiin toteuttaa sitten niitä asioita, joissa me näytetään sitä dataa. Ja tämä on tärkeä, niin kuin, te törmäätte tähän sitten, kun teillä on semmoisia isompia operaatioita sinne teidän Ajax-sovelluksessa. Jos katsotaan tätä koodia, se ei näyttänyt näitä kaikkia tiloja, mutta että ne tilathan on nämä 1, 2, 3, 4. Eli Ajax, kun me tehdään Ajax-pyyntö, niin ensimmäiseksi on 0. Tätä tuskin koskaan ennättää näkemään, koska silloin kun se pyyntö lähtee, niin tämähän tapahtuu salaman nopeasti. Tämä on tavallaan niin kuin ennen kuin on edes pyydetty. Et kun me tehdään Ajax-pyyntö ja heti sen pyynnön jälkeen se ei vielä ole initialisoitu se pyyntö, niin silloin tämä tila on 0. Hyvin harvoin tähän tarvii mitään reagoida. No sitten tämä on se, heti kun pyyntö on tehty, niin server connection established, ready state 1. Tämä on joskus tietysti hyvä reagoida, että käyttäjälle annetaan tieto, että okei, nyt aloitettiin joku juttu. Näytetään vaikka joku tiimalasi tai joku rulla, mikä pyörii sitten siinä sen aikaa. Että nyt se on käynnissä. Sitten on myöskin palvelimelta tietoa, että se on received, ja sitten on processing request, mutta varsinkin silloin, kun me localhostilla testataan, niin näitä aika harvoin niin kuin nähdään. Mutta nyt sitten tämä viimeinen, mikä on sitten se varsinainen, jos ajatellaan, että tämä on sitten se, milloin jotakin sitten käyttäjälle vasta semmoista lopullista näytetään, niin niin se on tämä ready state 4. Ja jos näitä meidän aikaisempia esimerkkejä katsotte, niin tämähän on se ready state, mihin me sitten reagoidaan loppujen lopuksi. Et kun request on finished, eli pyyntö on siihen on saatu jo vastaus. Vastaus saattaa myöskin sitten olla virhe, mutta joka tapauksessa vastaus on ehkä sitten kuitenkin saatu. Että sen takia tämä oli vain tämmöinen esimerkki, missä vähän katsottiin, että miten nämä tilojen seuraaminen voidaan toteuttaa. Ja toi PHP-skripti oli vain ihan tämmöinen, että se nukkui 5 sekuntia, että se ei tehnyt mitään sen ihmeempää. Että se voisi olevinaan vaikka tämän 5 sekunnin aikana sitten tehdä jotain tärkeää. Näin. Tietysti tännehän voisikin laittaa alerttiin mieluummin, että jos me halutaan tämä response, mikä täältä tulee, niin me voitaisiin alerttiin laittaa xhttp response text. Eli sitten odotellaan se 5 sekkaa ja sitten tulee tämä lopullinen paluudata. No se oli loppujen lopuksi hyödytön esimerkki, mutta esimerkki kuitenkin. No sitten toi 5. esimerkki. Tässä oli sitten esimerkki siitä, että millä tavalla tätä me ei varmaankaan tehty, vai tehtiinkö me teidän kanssa tämmöinen vieraskirja-esimerkki Ajaxilla? Oho, tuolla on hölmö. Katsotaan, mäpä suljen nämä close all tabs, eli tommonen. Laitetaan tuohon lähetä viesti. Oho, pistetään tonne vielä metacarset UTF-8.
Eli tämmöinen niin kuin vieraskirjatyylinen ratkaisu, miten me tämä tehdään ajaksilla. Nythän te monet olette tehneet jonkun tämän tyylisen sovelluksen siellä aiemmin. En tiedä, kuinka moni nyt olikaan tehnyt vieraskirjan, mutta siellä oli chatteja ja vieraskirjoja, mitkä toimi sillä tavalla, että teillä oli PHP-skripti, jota pyydettiin ja sitten taas headerilla ohjattiin takaisin ehkä tälle sivulle. Mutta tässä on nyt esimerkki siitä, että miten me voidaan tehdä tämä ajaksilla, eli me voidaan laittaa tänne, että Teemu, heissan, noin, ja lähetä viesti, jolloin se päivittyy tänne. Koko sivua ei ladata. Tämä on nyt semmoinen aika semmoinen perusesimerkki siitä, miten se voi toimia. Ja mitä tapahtuu? Tämä nyt ei ole pelkästään siis JavaScriptia, vaan käytännössä, kun me painetaan lähetä viesti-painiketta, niin katsotaan vähän, mitä tämä koodi on syönyt. Siellä on tietenkin nämä input-kentät, ja sitten siellä on buttoni. Mutta nyt miten tämä eroaa niistä vieraskirjoista, mitä tehtiin ilman ajaksia? Ilman ajaksia, jos me tehtiin tämä, niin mitkä tagit tässä meille pitäisi olla? Näiden kenttien ympärillä. Sanopas vaikka Antti. Mitäs tässä pitäisi olla, jos me tehtäisiin tämä? Mitkä tagit tästä ikään kuin puuttuu? VR siitä puuttuu, mutta se on tarkoituskin. Joo, sitten puuttuu se form-tagi. Eli silloin kun me lähetetään lomake kun tämmöisellä perinteisellä get- tai post-metodilla, niin silloinhan täällä pitäisi olla form. Ja sitten täällä pitäisi olla form. Ja sitten tämän pitäisi olla todennäköisesti mielellään input type submit, jotta se pystyy lähettämään tuon formin. Ja täällä pitäisi vielä sitten olla, mitäs täällä pitäisi olla? Niin, metodi. Ja mitäs vielä? Action. Näitähän te olette oppineet varmaankin toivottavasti jo laittamaan, että joku.php sitten ottaa tämän formin vastaan. Joo, niin justiin näin. Mutta en mä poista. Nämä pitäisi ottaa tuosta veksi. Ja sitten sen lisäksi näille pitäisi laittaa ne nimiattribuutit vielä. Että täältähän puuttuu kaikki nämäkin. Mutta nyt kun me tehdään tämä ajaksilla, niin me ei tarvita täällä näitä form-elementtejä. Tämä ei ole input, vaan tämä on oikeasti button. Täällä ei tarvita niitä name-attribuutteja, eli tämä tietysti jossain määrin yksinkertaistuu myöskin sitten tämä käyttöliittymä, että siellä puuttuu ne formeille pakolliset elementit. Täällä on tärkeää, että meillä on täällä ID:t, jotta me pystytään viittaamaan oikeisiin. Me saadaan se data sieltä kaivettua jollain tavalla. Ja sitten tietenkin täällä täytyy olla se JavaScript, mikä sitten tekee suorittaa sen asian, mikä normaalisti automaattisesti tehdään, kun meillä on se form-elementti siellä ja tehdään niin kuin uusi kutsu ja ladataan se sivu, mikä siellä form-elementissä on määritetty. Mutta että input-kentät, buttoni, tapahtumakäsittelijä, do things ja sitten meillä on täällä skripti ja siellä funktio do things. Ja sen jälkeen sitten lähdetään toteuttamaan tätä operaatiota. Mitä tässä tehdään? Tuossa on nyt määritelty toi demo-elementti, eli tämä p-tagi. Se on otettu ihan vaan noin niin kuin helpotetaan elämää sillä, että otetaan se tuohon talteen. Eli toi var p on nyt siis käytännössä tämä elementti. Eli me voidaan viitata p-llä suoraan tähän. Sitten tehdään ajakspyyntö. Sitten kun se on valmis, niin response text laitetaan tonne p:n sisälle. Eli tonne työnnetään sitten mitä ikinä paluarvona tuleekin. Ja sen jälkeen niin täällä on määritelty muutama
muuttuja, eli poimittu sieltä se nimikenttään kirjoitettu nimi. Sitten siinä on poimittu se kommentti. Joo, niin tästä esimerkki itse asiassa loppujen lopuksi se pointti oli se, että tämä havainnollisesti, miten tämä post-pyyntö tehdään. No aikaisemmat esimerkit ne oli get-pyyntöjä. Eli nyt me määritelläänkin, että me avataan tämmöinen post-metodilla pyyntö tämmöiselle skriptille kuin write stuff to file. Eli meillä on täällä PHP-tiedosto write stuff to file, jossa tehdään jotakin tuolle lähetettävälle datalle. Ja se, mitä nyt tässä post-pyynnössä on tärkeää, että meidän täytyy lähettää se data. Getissä, niin kuin muistetaan tuosta edellisistäkin esimerkkeistä, niin täällähän me ei välttämättä lähetetä dataa ollenkaan, niin kuin huomataan tässä. Me vaan pyydetään sieltä jotakin. Mä en tiedä, oliko näissä yhdessäkään esimerkissä. No tossa oli. Tossa me lähetetään getin mukana dataa, mutta se menee tälleen niin kuin urlin mukana. Kysymysmerkki nimi on jotain. Mutta silloin kun meillä on kyseessä sitten post-pyyntö, niin sitä ei voikaan laittaa enää tonne niin kuin vaan tiedoston nimen perään, vaan se pitää laittaa tämmöisen set request headerin avulla. Eli content type. Sitten sanotaan, että nyt tämä on application x www form URL encoded. Ja sitten post data lähetetään tuossa sendin attribuuttina. Eli kun getti laitetaan menemään, niin me sanotaan vain, että http send, jolloin tässä on kaikki tarvittava data. Mutta nyt kun me lähetetään post, niin me määritelläänkin tuolla sendin sisällä tämä post data. Ja tässä on se muoto, se on koottu nyt sitten tuohon URL encoded tyyppisenä. Nimi on yhtä kuin nimi, joka tulee siis sieltä kentästä, ja kommentti on yhtä kuin kommentti, joka tulee myöskin sieltä input-kentästä. Ja silloin tämä write stuff to file saa tänne post-nimi, post-kommentti, ja tuossa sitten kirjoittaa ne tuohon tiedostoon. Eli meillä on täällä tämmöinen vieraskirja HTML. Siellä on nämä Keijon ja Janin ja Jepen ja Teemun viestit on täällä aikaleiman kerran. Eli no tässä nyt ei ole mitään ihmeellistä. Tehty tuommoinen rivi, johon on laitettu puolipisteet väliin. Ja sitten nimi ja kommentti ja päivämäärä sinne. Ja sitten työnnetään toi rivi tuonne vieraskirja HTML:n loppuun. Tuommoinen aika suoraviivainen tapa kirjoittaa tiedostoon yksi uusi rivi. Toimii silloin, kun meillä on suhteellisen pieniä ne tiedostot, ei kauhean iso. Ja sitten vielä include get stuff php. Eli katsotaan, mitä se tekee. Se käytännössä tulostaa meille sitten tämmöisen taulukon. Eli hakee sen vieraskirjan, poimii sieltä rivit ja tekee niistä HTML-taulukon. Eli jos katsotaan, mitä tekee getStuff, niin se vaan tuuppaa tämmöisen HTML-taulukon meille. Ja mitä tekee write stuff to file, tämä ei tee mitään silloin, kun siellä ei ole mitään laitettavaa. Ja tämä vieraskirja on vaan sitten ihan tekstimuotoista dataa. Onko tähän liittyen kysyttävää? Ymmärsitte sitten tämän idean, mikä tässä nyt meillä on tämän tiedoston kohdalla? Olisi tuossa jotain epäselvää? Tämä nyt oli... Esimerkin pointti oli siis oikeastaan tämä. Miten me tehdään post. Miten me lähetetään niin kuin post-metodilla dataa ajaksi pyynnön mukana.
Se oli niin kuin se varsinainen pihvi tässä kohtaa. Ilmeisesti ei mitään ihmeellistä kysyttävää tuosta. Tää on kyllä innoittavaa. Joo, siinä on nyt, jos me ajatellaan, että me tehdään ne meidän Ajax-pyynnöt ihan tuolla lailla perinteisellä JavaScript-kutsuina. Ja tietenkin tätä voisi sitten laajentaa nyt. Meillä oli tämä write stuff to file, niin tässä me kirjoitettiin tiedostoon, mutta ihan samalla tavalla te voitte, kun te kirjoitatte tietokantaan, te kirjoitatte XML-tiedostoihin. Se, mikä tästä on ehkä mukava puoli, on jos tätä Ajaxia käytetään, niin se yksinkertaistaa sitä meidän sivuston rakennetta sillä lailla, että me voidaan laittaa niin kuin yksittäiset asiat esimerkiksi ihan omina tiedostoinaan. Et meillä voi olla ihan semmoinen hyvin yksinkertainen PHP-skripti, joka vaikka tekee jonkun tallennuksen. Et meidän ei tarvitse rakentaa mitään kauhean monimutkaisia hässäköitä sitten sitä varten. Pitäisikö tässä pikkuinen paussi, kahvipaussi tai pissatauko tai mikä nyt sitten onkaan ja katsotaan sen jälkeen sitten sillä, että miten tuo jQuery voisi auttaa tässä hommassa. Sen verran nyt voisitte laittaa sinne jonkun esimerkin itsekin, että lataatte ton jQueryn, jos ette sitten ole missään vielä käyttänyt. Eli sinne voisi tehdä jonkun semmoisen pienen kansion, missä teillä on toi jQuery, vaikka toi minifioitu versio siitä, niin katsotaan, että millä tavalla se niin kuin toimii. Siinä on tässä on tietysti se, että jos te haluatte Ajaxia käyttää jQueryn avulla, niin se vaatii sen jQueryn lataamisen. Sitten saattaa olla, että jos ei sitä jQueryä mihinkään muuhun käytä, niin sitten voi miettiä, että käyttääkö jotain muuta frameworkia. Et niitähän on erinäköisiä JavaScript-kirjastoja, mitkä helpottaa Ajaxin käyttöä aika paljon. Mutta jQueryssä sitä kyllä hirmuisesti käytetään, että kun te teette jotakin vaikka Google-hakuja ja selvitätte, että millä tavalla Ajaxilla tehdään juttu X, niin sieltä useasti tuleekin ne jQuery-vastaukset sitten melkein ekana. Koska se on niin paljon helppo tehdä kuitenkin sitten sille. Ja tuossa on nyt esimerkki, oikeastaan näkeehän sen tässä, että koodia on nyt ton verran. Että Ajax-pyyntö. Tosin tämä on varsin yksinkertainen, että vastaa aika pitkälti tämä ensimmäistä esimerkkiä, mikä me tehtiin. Eli tämä oli tämä, mutta onhan meillä täällä nyt, no ei siinäkään nyt paljon tietysti sitä koodia, että muutaman rivin tuossa nyt säästää tuommoisessa pienessä esimerkissä, minne mä nyt laitoin sen tuossa. Mutta mitä tämä nyt käytännössä sitten tekee, siellä on tämä document ready, mikä siellä tietysti pitää olla melko lailla aina. Ja sitten siellä on button, klikki. Eli meillä on tuossa buttoni, lataa. Ja nyt ihan vaan noin niin kuin hyvin simppelisti on määritelty tälle tai kaikille buttoneille click-funktioon tämmöinen callback-funktio. Eli täällä on nyt sitten se callback-funktio, mikä suoritetaan jokaisen klikkauksen yhteydessä. Eli tämä varsinaisesti itse se Ajax-kutsu on tässä. Et se on tietysti melko se on yhdellä rivillä periaatteessa nyt sitten tehty se, mikä tuossa meillä vei sen 10 riviä. Sen verran sitä nopeuttaa sitä hommaa. Eli no, se on tommonen metodi, load.
Se tekee Ajax-pyynnön. Se hoitaa ne kaikki. Ei. Se on vahinko. Otetaan tää pois. Se on hyvä kysymys. Hyvä pointti. Katsotaan toimiiko toi nyt muuten sitten vielä. Eli mitä toi tekee, niin se lataa ton tekstitiedoston. Eli tämä on nyt yksi jQueryn-metodi, jQueryn Ajax-metodi, load. Tuommoinen hyvin niin kuin suoraviivainen. Jos me halutaan vaan ladata jotakin sisältöä, niin se onnistuu näin. Eli tohon elementtiin se on kiinnitetty. Eli tohon elementtiin me halutaan ladata tollanen ulkoinen tiedosto. Ja tämä joka tapauksessa tämä on Ajax-kutsu. Ajax-kutsu, vaikka se nyt äkkiseltä ei välttämättä siltä näytäkään. Mutta tuo hyvin yksinkertainen toimenpide sinänsä. Nyt jos katsotaanpas tuolta V3 Schoolsista. Siellä, jos mennään, täällä on tämmöinen kuin Ajax. Eiku hetkinen, ei se täällä ole. Mistäs me löydetään se? Se pitää katsoa itse asiassa tuolta jQuerystä. Learn jQuery. Joo. Learn jQuery, en tiedä, ootteko tätä V3 Schoolsin jQuery-asioita käyneet läpi. Täällähän on tämmöinen aika lyhyesti tosin täällä V3 Schoolsissa tämä Ajax-toteutus niin kuin käyty läpi. Nyt toi on hyvin pitkälle itse asiassa toi samantyylinen esimerkki toi eka. Mutta että rakenne näissä on tää. Eli joku selektori, mihin me tää Ajax-pyyntö liitetään. Ja sitten se load-komento. Tämä toimintaperiaate tässä on silleen aika yksinkertainen, että se data, mikä sieltä tulee, niin laitetaan tähän elementtiin. Et meidän ei tarvitse siellä sitten enää niin kuin siellä callback-funktioissa miettiä, että mihin inner HTML:ään tämä nyt sitten laukautetaan, vaan se menee justiin tuohon elementtiin, mihin me tämä load liitetään. Eli tämän voisi niin kuin ajatella näin, että tähän elementtiin ladataan tommonen sisältö. Ja toki sitten täällä on myöskin sitten mahdollista testata, niin kuin nähdään, niin täällä on näitä callbackkejä, me voidaan asettaa, voidaan tutkia sitä, että onnistuuko se vai eikö se onnistunut. Testataan vaikka toi esimerkki, että miten tämä toimii. Eli tässä sama idea. Meillä on tuolla divi. Tämä divi on id:llä div1. Ja siihen on liitetty tämä load-metodi. Oho, mitäs mä nyt tein? Jossa käytännössä ladataan siihen jonkunnäköinen tekstisisältö. Ja sitten meillä on callback, jossa tutkitaan, että onnistuuko se vai eikö se onnistu. Eli sisältö meni sinne, ja sitten täällä callbackissa vielä tehdään niin kuin ylimääräisiä juttuja. Eli jos täällä olisi vaikka nyt sitten laitetaan tuonne joku väärä tiedoston nimi, ja sitten sieltä voidaan esimerkiksi virheiden tsekkaus ja muut operaatiot
tehdä täällä. Mutta tämä on ehkä niin kuin se kaikkein yksinkertaisin jQuery Ajax funktio on tämä jQueryn load-funktio. No sitten näitä on muitakin. Tuolla jos itse asiassa käydäänpäs katsomassa vähän sitä jQueryn dokumentaatiota, että tämä on hyvä paikka, mitä kannattaa, sit jos niin kuin tällä lähtee ja haluaa vähän monimutkaisempia niin kuin asioita toteuttaa, niin täällä on tämä jQuery Ajax dokumentaatio. Että jQuery sisältää niin kuin itse asiassa aikamoisen joukon näitä Ajax-metodeita, mitä tässä me voidaan hyödyntää. Ja tuolla on niin kuin, periaatteessa on niin kuin kaksi tuommoista merkittävämpää kokonaisuutta, eli silloin tämä low level interface, jolla, eli tämä ihan tämä tämmöinen .ajax-metodi, jolla jos me halutaan niin kuin täysin hallita sitä Ajax-pyyntöä, niin silloin oikeastaan olisi syytä käyttää tätä. Eli silloin voidaan kaikki asiat me voidaan määritellä sinne itse. Otetaan täältä nyt joku esimerkki. Otetaan täältä nyt joku esimerkki vaikka. No tossa on nyt esimerkki tuosta, että millä tavalla on tehty, millä tavalla tätä low level interfacea voi käyttää. Eli siellä on, tuossa on niinku se keino millä lailla, tässä muuten näkyy tuolla striimissä, näkyyhän toi ihan. Millä tavalla me voidaan määritellä sitten esimerkiksi post-pyyntö jQueryllä, eli siellä määritellään, avataan toi Ajax-metodi, määritellään sinne sitten toi, että mikä metodi on kyseessä, mikä URLi, minkälaista dataa sinne lähetetään, ja sitten meillä on mahdollisesti sitten viesti, mikä laitetaan selaimelle ja käyttäjälle, kun asia on tehty. Eli toi done-tapahtuma ja siitä joku alertti. Eli voisi niin kuin hyödyntää sitten siinä tätä low-level interfacea tuolla tavalla. Katsotaan, jos me tehdään tuostakin joku esimerkki. Mutta sitten nämä shorthand-metodit, mitkä on ehkä pikkasen suoraviivaisempia käyttää. Eli jos tuossa low-levelissä me voidaan ihan itse aina määritellä sit se, että missä muodossa lähtee data ja minkä tyylinen pyyntö me tehdään, niin sitten meillä on tämmöiset shorthand-metodit getille ja postille, ja sitten oli tämä load, mitä tuossa nyt jo hetki katsottiinkin. Eli get ja post on sitten vastaavat niin kuin omat metodit, joilla me voidaan hoitaa get- ja post-pyyntö. Eli jos me katsotaan nyt tuosta getistä joku esimerkki, niin se voisi mennä esimerkiksi näin. Eli pyydetään joku dokumentti ja sitten callback-funktio, joka suoritetaan sitten kun ollaan valmiita. Et siinäkin periaatteessa kahdella rivillä hoidettu
get-pyyntö. Ja ihan vastaava juttu sitten tuolle postille. Kurkataan millä tavalla se on käytännössä tehty. Eli jos me tuolla low-level interfaceillä pitää toteuttaa se jotakuinkin noin. Katsopas, tähän osaa piirtää. Oi. Niin no. Niin nyt sitten tämä post-metodi hoitaa sen asian tällä tavalla. Katsotaan itse asiassa, tehdäänpäs voitaisiin tehdä sinne meidän V3 Schoolsista voitaisiin ottaa sieltä toi yksi post-esimerkki. Taikka hei, tehdäänpäs semmonen juttu, että meillä oli se yksi esimerkki, missä me kirjoitettiin se vieraskirja. Niin muutetaanpas se, tehdään siitä esimerkki 8. Jos teillä on se siellä ladattuna, niin te voitte periaatteessa siitä tehdä sen esimerkin 8. Ja muutetaan sitä nyt sen verran, että me saataisiin siitä tämmönen jQuery-tyyppinen esimerkki. Elikkä anteeksi, ei toi vaan esimerkki 5. Joo, tehdään se siitä esimerkki 5. Joo, periaatteessa voi tehdä vaikka näin, että kopioi ton kansion, ton esimerkki 5 kansion duplicate, jos te atomia käytätte, niin se on näppärästi, saa sen koko kansion duplikoitua siitä ja tehdään tuosta esimerkki 8 itse asiassa nyt sitten, kun no koska voitte tehdä 6:nkin. Mä nyt tein 8. Mitä? Ei niin, mä inhoan 6 esimerkkiä. No. Suljetaan nämä muut tabit tosta nyt pois, vaikka kokonaan. Ja muutetaan tää meidän HTML-tiedosto nyt sellaiseksi, että tämä mahdollistaa ensinnäkin sen jQueryn käytön. Eli me tarvitaan tuonne tietysti tuo jQuery. Muuten, eikö se siirtää sen? Miten me saadaan se kopio? Tuosta siirretään tuo jQuery sinne. Eli nyt meillä olisi tuolla myöskin tuo jQuery-tiedosto tuolla esimerkin luona. Ja sitten samalla tavalla kuin tuossa 7 esimerkissä, niin liitetään toi jQuery tuonne headiin. Eli muutenhan me ei sitä pystytä käyttämään. Nyt meillä olisi siinä sitten toi jQuery-skripti myöskin tuolla. Mutta nyt, silloin kun me käytetään jQuery, niin me ei laitetakaan tänne välttämättä on-klikkiä. Tätähän me ei tarvita silloin, kun me käytetään jQueryä, vaan me voidaan liittää se sitten siellä jQuery-koodissa tuohon kyseiseen painikkeeseen. Joo, silloin sillä voi olla ID. Tosin tässä meillä ei ole muita painikkeita, niin sekään nyt ei ihan välttämättä. Mutta sä oot oikeassa kyllä, että on siihen ihan fiksua laittaa joku ID. Laitetaan vaikka btn send, vaikka tommonen nimi. Oliko se oikein se esimerkki, mikä ei toiminut? Okei. Se oli joku muu. Joo. Okei. Ja sitten me ei tietenkään myöskään tarvita tätä skriptiä, mikä täällä on. Kaikki nämä me voidaan poistaa, koska jQuery tekee nämä nyt meidän puolesta. Et ainakin noi kannattaa poistaa sieltä kokonaan.
Noi ehkä kannattaa jättää toi var-nimi, var-kommentti tonne, koska me otetaan se nimi ja kommentti kuitenkin talteen. Mutta sitten nämä muut jutut me voidaan sieltä aika hyvin itse asiassa. Aika hyvin voidaan sieltä poistaa. Ja sitten tehdään niin, että tehdään sinne nämä normaalit jQuery-jutut, eli laitetaan sinne tämä document ready-osasto, eli tämähän oli osa sitä jQueryä, että me pistetään sinne aina tämä, että suoritetaan tämä vasta sen jälkeen. Kun jotakin on käytännössä näytettävää. Ja sen jälkeen, kun dokumentti on ylipäätään niin kuin latautunut. Eli document ready ja sitten sen sisälle funktion ja aaltosulkeet. Jos vielä näin. Eli täällä sitten vasta tapahtuu se varsinainen toiminta. Testataan tätä nyt sen verran vielä, että meillä tuo jQuery toimii ja kaikki muukin toimii, niin laitetaan tonne tommonen pieni testi-alertti, että katsotaan, että tämä homma toimii. Eikö mennään puolen tunnin päästä syömään, mutta tehdään tämä. Eli voi vaikka testata sen, että okei, että toimiiko toi operaatio. Vedän sen tuohon vierelle. Niin Copy Ajax ja 8. Joo, sieltä ainakin pamahtaa alertti heti päälle. Ja nythän me halutaan tietysti vielä sitten kytkeä se tuon painikkeen painallukseen. Eli laitetaan tänne vielä sitten valitsin btn send. Eli näin. Eli nyt me tällä tavalla kytketään se sitten niin kuin tänne näin se meidän Ajax-pyyntö, eli liitetään se tuohon painikkeen painamiseen. Eli nyt me ollaan niin kuin, tähän astihan kyse ei ole vielä ollenkaan edes Ajaxista, vaan käytännössä siitä, että jQuerylle me hoidetaan vaan toi tapahtumakäsittelijä oikeaan paikkaan. Eli document ready, odotetaan, että dokumentti on latautunut ja sitten btn send, joka on siis tämä painike täällä. Ja sen jälkeen sitten voidaan lähteä käynnistelemään juttuja. Testatkaa, että toi toimii ennen kuin mennään eteenpäin.
Okei. Okei, tehdään sitten, ootte kirjoitelleet tätä esimerkkiä? Vai ootte sitten vaan katsonut? Joo. Eli nyt tämä toimii täältä. Ja nyt meidän tähän pitäisi nyt tehdä se meidän ajaksi kutsu. Eli käytännössä niin tänne näin me lähdetään rakentamaan sitä post-metodia. Koska se ei ole mikään, me ei kytketä niin kuin mihinkään, me kytketään se sua vaan siihen jQuery-objektiin eikä mihinkään elementtiin. Toihan tarkoittaa jQueryssä toi $merkki nimenomaan, se on se jQuery-objekti, mikä luodaan siinä vaiheessa, kun me ladataan se meidän jQuery-kirjasto. Ja itse asiassa kaikki nämä dokument ja BTNC, niin nämä on tämän jQuery-objektin lapsia ikään kuin sitten tässä. Et nyt meillä on jQuery-objekti, jonka post-metodia me tässä nyt sitten lähdetään käytännössä käyttämään. Ja nyt tossa me kerrotaan nyt ekana, jos otetaan tuohon rinnalle tuo jQueryn post esimerkki, tai toi syntaksi, eli ekana siinä meidän täytyy määritellä, että mitä me pyydetään, ja sitten me tehdään se callback, johon me laitetaan sitten, tuossa ei vielä ollut itse asiassa dataa, ei lähetetty tuossa. Tuolla on itse asiassa esimerkki, missä lähetetään myöskin dataa menemään eteenpäin. Eli tuossa on nyt tuommoinen esimerkki, missä me kutsutaan tuommoista PHP-skriptiä ja lähetetään sille tollainen läjä dataa. Eli nyt käytännössä, nyt me kutsutaan tätä write stuff to file nimistä PHP-skriptiä. Eli write stuff to file.php. Ja sitten sen jälkeen me lähetetään sille se data. Ja se data lähetetään tämmöisessä niin kuin JSON muodossa, vaikka se nyt onkin periaatteessa menee sitten ihan normaalina post-datana, mutta se laitetaan tuommoisten aaltosulkeiden sisälle se data, mitä me halutaan lähettää. Ja nythän jos katsotaan vielä, että mitä tämä write stuff to file oikein teki, niin se tarvii nimi ja kommentti datat sinne. Eli käytännössä me laitetaan sinne nimi ja kommentti on kommentti. Ja täältä näin, nyt meidän oikeastaan kannattaisi nämä poimia tuolta siirtää tänne yläpuolelle, eli ennen ajaksi pyyntöä on tietysti hyvä, jos me nämä meidän arvot tuolta input-kentistä kaivettaisiin ja sijoitettaisiin tämmöisiin muuttujiin. Eli nyt me kutsutaan write stuff to file.php skriptiä, lähetetään sille tämmöiset datat. Ja sitten sen jälkeen meillä pitäisi olla se callback-funktio, mikä suoritetaan sitten ton
kaiken jälkeen. Ja nyt itse asiassa tämä menee sen verran pitkäksi, että mä laitan nää tänne allekkain. Mitä? Joo, jos niin näissä. Oliko se silleen, joo? Jos ne ei ole muuttuja, joo. Jos se on se totta, että tämä eka on sen muuttujan nimi, ja sitten tämä on se arvo. Mutta nythän ne on meillä täällä. Joo. No katsotaan, kyllä tämä nytkin, joo. Pitäisi mennä kyllä ihan ok näin. Tai oikeastaan eipäs laitetakaan tohon. Korjataan sen verran tätä nyt tarkemmin, kun katsoo ohjetta, että ei laiteta tonne. Et meille periaatteessa toi varmaan nyt riittää tohon väliin. Tehdään se enemmänkin niin kuin tolla periaatteella. Elikkä niin kuin tossa, elikkä kutsutaan tuota PHP-skriptiä ja lähetetään sille sitten tämä data. Ja sitten sen jälkeen niin me voidaan laittaa, kun se data on tuolla lähetetty ja sulut laitettu kiinni, eli suljettu tämä post-elementin noi attribuutit, niin sen jälkeen tehdään tämä done-tapahtuma. Eli kun se on valmis, niin mitä me sitten tehdään? Mitä tehdään sen jälkeen, kun tuo post-tapahtuma on valmis? Niin tänne me tehdään nyt sitten callback. Ja täällä sitten tehdään sille paluudatalle jotakin. Eli täällä callback-funktion mukana tulee dataa. Ja nyt jos ihan yksinkertaisimmin tehdään se ensin, eli yritetään alertilla katsoa, että mitähän siellä nyt sitten mahdollisesti on. Niin nyt meillä täällä pitäisi olla sitten se data, mitä tämä write stuff to file.php-skripti leipoo. Testataan nyt ennen kuin mennään sen pitemmälle. Joo, eli nyt niin kuin nähdään, niin nyt se data, mikä meillä täällä että PHP-skriptiltä tulee, niin se on tässä data-paluu viestissä. Ja nyt jos katsotaan, niin täällä on vielä tämä Mikko ja hei, minkä mä kirjoitin tuohon. Niin se pilkistää. Ja nyt tietysti sitten toi alert ei ole välttämättä se, mitä mä haluan tehdä, vaan sitten ihan jotain muuta. Eli alertin sijasta niin todennäköisesti mä haluaisin, että tuo demo, niin sen HTML olisikin toi data. Eiks näin? Eli alert datan sijasta niin nyt se olisi sitten siinä.
Eli kyllähän tuossa aika paljon vähemmällä koodilla loppujen lopuksi päästään, jos niin lähdetään katsomaan. Ja tietysti kyse ei ole pelkästään siitä, että me saadaan se ajaksi kutsu tehtyä varsin helposti, mutta että siellä on niin kuin kaikki tulee periaatteessa yhdellä rivillä. Siellä on nämä on vielä ihan normaalia, kaivetaan noin välyt. Totakin voisi vielä yksinkertaistaa, mutta sitten tuossa yhdellä rivillä on toi post-pyyntö ja sinne lähetettävä data. Ja sitten yhdellä rivillä, tai 3 rivillä, on sitten se koko callback, joka laittaa vielä sen paluudatan oikeaan paikkaan. Ja toimii ihan samalla tavalla. Toiminnallisuus on aivan sama kuin siinä meidän esimerkissä, eli tuossa esimerkissä 5, niin toiminnallisuus on ihan sama. Saitteko pelaamaan? Tämä Done on tietysti sitten siinä tapauksessa, jos kaikki menee hyvin. Et sitten voi olla, että sinne täytyy joissain tilanteissa sitten laittaa esimerkiksi vaikka, että siellä on tämmöinen kuin fail. Eli jos homma ei toimikaan, mitä sitten tehdään? Sitten siellä on vielä tämmöinen kuin always. Eli aina, toimi taikka ei, niin sitten voidaan tehdä jotakin asioita siinäkin tapauksessa. Mutta että täällä voisi olla esimerkiksi, että jos se ei toimi, niin sitten täällä voisi olla vaikka alert. No ei itse asiassa välttämättä. Kyllä se muuten on, sä oot oikeassa, olet oikeassa. Funktion. Sitten täällä olisi täällähän voisi olla sitten vaikka, laitetaan se alertti kuitenkin, alert. Tapahtui joku virhe. Ja tänne sitten voitaisiin laittaa alert. Tehtävä suoritettu. Elikkä katsotaan miten mä en itse asiassa ihan varma miten toi always, miten se tulee näkyviin. Testataan miten Jere haluan syömään. Nyt siinä on joku. Nyt siinä ei toimi enää mikään. Siellä on varmaan joku virhe. Syntax error 26. Niin joo. Tota saa vielä lopettaa tossa vaiheessa. Tää tavallaan jatkuu, toi piste tulee. Onko oikeastaan niin kuin samaa j-riviä itse asiassa. Sen takia sitä ei saa vielä lopettaa sitä riviä. Tehtävä suoritettu tulee sitten sieltä always puolelta ja Done tekee tietysti sitten sinne tämän. Jos kävisi niin, että tätä tiedostoa ei vaikka löytyisi, siis errorhan tarkoittaa sitä, että se ajaksi pyyntö menee munille. Se ei tarkoita sitä, että siinä tiedostoon kirjoittamisessa siellähän saattaa tapahtua virheitä ja sitten
Siitä meidän pitää ehkä jollain tavalla selvittää se, että jos sieltä tulee dataa, joka ei pitäisi. Mutta nyt jos se sitten ei löydy tuota juttua, niin sitten tapahtuu joku virhe, eli joo, tehtävä suoritettu. Ei aivan ehkä looginen nyt tämä järjestys, missä se etenee. Mutta voi nyt sitten harkita, että jos teillä on voimakkaasti ajakspainotteinen sovellus, mitä noin nyt tuntuu olevan kyllä sitten, kun tehdään noita viimeisiä projekteja tuolla, niin kyllähän ne vahvasti on siellä on tämän tyylisiä, niin sitten kannattaa harkita, että onko se jQueryn käyttö ainakin nyt sen suhteen sitten hyvä ajatus. Se saattaa olla.